Morotas kaikille, Miro tässä. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan taas CSN Straight Outta Silverin parissa. Jakso... Tää on niinku perinne, mä en muista. 16. Viime jaksosta onkin jo yli kuukausi ja mä oon tässä välissä pelannut vaan yhden matsin. Se oli tää, aikamoinen murskavoitto. Pelasin ihan semi hyvin itse. Tässäkin välissä mä menetin rankin ja menin pelaa yhden matsin. Että sit kun mä tein seuraavan videon, niin rankki on tallella. Jos mä nyt tällä videolla voitan vaikka molemmat matsit ja en pääse Gold Nova 1, niin sit mä oon kyllä erittäin ihmeissäni. Hei, tästä vaikka Mirage Inferno overpassi siihen. Dustia mä en oikein tykkää pelaa sitä, mut en mä halua pistää sitä. Mä en fiilaa Dustia nykyään. Mä en oo ikinä pelannut Vertigossa. Mä haluan vähän perehtyä siihen ennen kuin mä menen sinne riehumaan videolla. Voin vaikka ensi jaksossa mennä Vertigoon. Noni ja overpassissa vedetään eka matsi. Meillä on Benten. Benten ei nuole kättään. Tietää. No hyvä rushaa, kun pommi jää sinne. Haloo, noni. Mites toi menikään? Pystyykö pommin ottaa omalta tiimiläistä, jos on tietyn ajan paikalla, vai miten se meni? Kyllä se joku systeemi oli. Joo. Älä kuole se. Noniin. Force. Okei. Okay. Mulla ei oo semmonen CS-fiilis tällä hetkellä kyllä. Kärsivällinen ja keskittynyt. Ei oo yhtään semmonen vibe nyt. Älä tuu tänne mun kanssa. Ihan oikeesti. Nice. Miten mä sanon assisti sit? Okei. Okay. Ilmeisesti mä en sit tehnyt paljon yhtään sen damage. Mä oon pelannut liikaa Warzone, kun mä koko ajan niin mietin, että miten mä voin pingata. Pingaa myös niin jees oikeesti. Aini Valoranttissakin pystyy pingaa. Mun paris viimeisessä Straight Outta Silver videossa mä oon puhunut aika paljon siitä, miten mä oon pelannut Valoranttia ja miten se vähän niinku toimii treenenä CS myös. Ne on kuitenkin suht samanlaisia pelejä. Nyt mä en oo pelannut oikeastaan yhtään Valoranttiakaan, niin... CS kyllä löytyy oikeesti kaikki oudoimmat ihmiset. Mitä vit... Ne noi tekee? Mihin tiimiin mä oon joutunut? Mä alkan vähän pelaa Rocket Leaguea nyt. Nythän se on vissiin niinku joka alustalla ilmanen, jos mä oon oikein ymmärtänyt. Ja Epic Gamesissa oli hito outo diili, että jos sä lisäät se peli sun kirjastoon, vaikka sä et lataa sitä tai pelaa sitä ollenkaan, niin saat 10 euron kupongin sinne Epic Games Storeen. Niin totta helvetys, mä käytin sen. Mä myös asensin sen pelin kyllä. Ja aloin pelaa sitä. Se on kyllä hauska peli. Mä menin ekan kertaa ikin pelaa Rankedia siinä. Ja mä oon nyt jossain Gold 2, Gold 3 paikkeilla. Mä tosi paljon struglaan niinku korkeitten pallojen kanssa. Muuten mä oisin ihan ok. Se on kyllä hauska peli. Se deal ei varmaan enää ole voimassa, kun tää video tulee. Sori. Are you fucking blind? Ei mene hyvin nyt kyllä yhtään. Hyvään aikaan heitä se granaati. Ai vitsi, yes, kiitos. Ja chatissa on suolaa. Oh come on! Oli tähtään ihan jäljessä sen päästä. Ihan tällainen mielenkiinnosta haluu kysyä. Ui saakeli. Ottakaa sitä hyvää! Siinä on kyllä taas aikamoinen spray and pray. Tosiaan, jos tätä videoa katsoo jotkut, jotka odottaa innolla tota Last of Us 2 arvosteluvideota, niin mä todennäköisesti teen sen tämän videon jälkeen. Oh my god. Voitetaan nyt tää roundi ja peli onkin 5-4, ei mikään paha tilanne. Ai vitsi, se kyllä odotti hyvin, mutta... Shut the fuck up. Tyyppiäkö sitä oikeesti mä pölin sen tapoa jossain CS:ssä? Tyypillä on 3 ja 8 ja dissaava kaikki muut täällä. Että mikä pelle. Power!
Mä en tiedä, miksi menin tohon tolleen noin avoimesti. Jos mä vaan saatais toi tiimihenki kuntoon ja lopetettais omien tappaminen, niin sekö sehän jees. Niin muuten, se mitä mun piti kysyä siinä vaiheessa oli se, että onko siellä moni, jotka katsoo tätä sarjaa silleen aktiivisesti, jotka ei kuitenkaan ikin pelaa itse CS tai oo ehkä koskaan edes pelannut? Ai vitsi, kun tossa sanoi Cobin. Mitä vittu vaan selittää? What the fuck are you doing? No fucking fuck off. Now congrats, you fucking saw everything. Tätä rakee koko ajan tää. Kamera oli lopettanut kuvaamisen, sorry about that. Siis what the fuck is going on? Miks? Nää on tämmösiä idiootteja. Accident, jep. Mäkin ammun aina avikaa vahingossa omiin. Ai saakeli. Why aren't you entering? I have off. You should enter, you idiot. Go fucking enter. Yeah, that's correct. Go in, you bitch. Vitsi, tää tyyppi on vihainen. Normaalitkin pelineuvot pitää antaa silleen, että joka toinen sana on fucking tai idiot. Online-pelien kauneus. Ja se on vielä noin hyvä sillä avikalla. Tää tapahtuu. Noni, nice. Siis oikeesti, sit joskus kun mä lopetan tän sarjan, niin mä en tuu ikinä enää pelaa solokyun CS. Niin hiton tyhmää porukkaa. Onneksi se just kääntyi, jos se olisi kääntynyt, niin se olisi tyyli saanut mut. Ja jotenkin ollaan johdossa tällä tiimillä. Ja nyt päästään vielä CT-puolelle, jonka mä oletan olevan vähän helpompi. Behind you. Nice. Okei. Okay. Yhtäkkiä me ollaan ihan broke, ei luis varaa aseeseen. Please voitetaan tää matsi. Ei tehtäis mitään niinku ekstra pitkää jännitysnäytelmää. Nice. Flash. Ei se ollut meidän flashi, vitu idiootti. Benches, nice. What the fuck are you doing? Täällä on niinku yksi tai kaksi trollia tässä tiimissä. Yksi tommonen puoliksi trolli ja puoliksi vitun ärsyttävä ihminen, eli toi Liila. Hyvä kokoonpano, mutta jotenkin me johdetaan, mä en tiedä miten. Mitä se kuuluu mua? What? Ah, vitsi, mulla on kauhea kusi ääntä. Good job. Ai ai ai. Kusi häätä haittaa keskittymistä erittäin paljon. Oikeesti mä oon periaatteessa niinku vahingossa tehnyt empiirisen tutkimuksen tästä asiasta. Et kun on kusi häätä, niin se vaikuttaa pelaamiseen tosi paljon. Miten hitossa se ei kuollu? Kuulee se ihan dinkki ääni ja ei, ei dela, ei dela. Ei me nyt voida chokkaa tätä. Yes you can! Se on aina kiva voittaa videon eka matsi, tulee semmonen hyvä fiilis. Niin mä en käy. Ei long. Why you push? Minä? En mä pushannu. Tää CT-puoli on mennyt mulla ihan päin helvettiä. Mä oon saanut varmaan joku 4 tappoa. Ne johtaa. Kuka veti vessan? Don't rush yellow, what the fuck are you doing? Flash A. Bruh. Just silloin se tulee tietenkin. Et sä kuole sinne! 2v1. Come on.
Come on! Sinne meni voitto, voi helvetti. Mä en tiedä miksi mä lähden niinku juokseen sen feikki defusen jälkeen. Se vähän niinku pilaa sen feikki defusen idean, kun tietää, että se on feikki, jos se kuulee mun askeleet sen jälkeen heti. No niin, voitan tää saada tasapeli, sekin on jotain. No miksi aina mulla tulee tämmösiä super tiukkoja matseja näissä videoissa? No niin, just niin, sit sä lähdet vetää tosta. Tosi hyvä. He told you not to rush, what the fuck are you doing? Ei, miksi se meni kuolee sille? Varmaan lähti. Why you abandon me? Because you're adopted, bitch. Mitä sanoksi, because you're adopted? Ei vitsi, se oli pienessä kiinni. Hiton 50 minuutin setti. Ja sit hävitään. Tai tasapeli, ihan sama. Niinku tuntuu niin turhauttavalta. Seuraava matsi. Okei, Inferno on päädytty. Moi. Ensi jaksossa meistä varmaan se Vertigoon ja Mirageen. Sanoiko oikeesti kukaan Mirageen niinku oikein, kun sit puhutaan CS-mappia? Onks kukaan silleen, no niin mennään pelaa vähän tonne Mirageen. Ja no toi kyllä pätee aika moniin juttuihin, etenkin peleissä, että porukka sanoo jotain juttuja näistä tahalleen väärin. Au, that hurt. Fuck off. Короче, хуй знает, у меня проебались все убийства, типа, и вся хуйня, которая происходит. Худ, можно сказать. Oh, come on. Уф. Nice, nice. Ei vi... Mä vihaan kilpailullisia pelejä. Ihan tällä straight up. Paitsi silloin kun mä voitan. Silloin nää on kivoin. Mä oon nyt niinku siinä välittämisen pisteessä, että mä en edes yrittää sanoa, että puhuu englantia. Ah, suka, kak sabak huiba. Tulehän se jotain sanoa, mitä mä ymmärrän. Да ёбаный, блять, на центре уже бегают. Mitä helvettiä toskin tapahtuu? Ois kyllä pitänyt kuvata toinenkin matsi eilen. Ois todennäköisemmin tullut joku parempi matchuppi. Mä tunnun olevan vähän paremmassa vireessä, kun on energiajuomapärinöissä. Mutta ehkä me tää round nyt voitettais. Oisko mitään? Siis oikeesti mä flippaan, jos tästäkin tulee tämmönen täyspituinen matsi, joka sit loppujen lopuksi hävitää. Oisik voinu seivaa, mut ne on näkään muutenkin tulossa poimimaan mut tuolta, niin... Tietääks joku muuta, et onks täs mitään semmoista niinku systeemiä, että... Jotenkin, et jos sä pelaat solo queuta, niin sä todennäköisemmin saat muitakin vastaan, jotka pelaa solo queuta. Niin just. Vitsi mä... Okay. Oh, mä vihaan tätä peliä! Älä kuole sille. Ui saakeli. Ai sekin tuli sieltä. Mitä vittu toi nauraa koko toi pelle? Menikö tunteisiin? Mä jumpi tää migraisin ennen ne kartuusti. Vittu hiljaa. Mitä mä, mitä näissä nyt mutetaan? Mä en jaksa pelaa tämmöstä hito idiotteen kanssa oikeesti. Tumit. Oho! Osta sä kommunikoida, eikä vaan tehdä jotain vammaisia ääniä. Onko kaikki hyvin? Oh my god, mä oon idiotti. Okei, ehkä mun ei pidä ottaa ton perseilönä niin henkilökohtaisesti, kun se tekee sitä koko ajan. Two hours later. No niin justi! Kuuliks se, kun mä otin sen sokan siitä? Vai miten just tolla hetkellä?
Хо? Все нормально, мат. Я пойду нахуй отсюда. Go, b***ь. What? No niin, tässä olisi olla jo. Tästä on taas tulossa tämmönen matsi. Да хорош сидеть, придурки, дайте килл сделать. Jee, please voitetaan tää. Mäkin oon vähän parantanut mun statsen jo. Coffins. Ei hävitä. Mulla menee moti kaikkiin kilpailullisiin peleihin, jos niin käy. Paitsi Rocket League. Se on silleen suht chillii. Vaikka mä rakeen siinäkin aika paljon itseasiassa. Yllättäen paljon ottaa huomioon, vasta aloitin sen, niin mä en ole mitenkään erityisen investoitunut siihen, mutta siinä menee kyllä väliin tunteisiin. Sitä käy pelaa ihan soolona, siis soolo kiussa siis. Uff, nyt on me tästä smokea. Se on tossa. Pelaamatta poi, 4 pelaajaa tyyli. Taas on ihan älytön kusihätä. Eiköhän mä aloita pikkuhiljaa murtaa niitten taisteluhenkeä. Saakeli. What?! Oh, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, mitäs teet?! Bruh. Mitä hittoa toi oli? Mä en tiedä miksi mä russasin tolleen, mut... Oh my god. Miksi mä saikin näillä videoilla semmosia kunnon murskavoittoja? Tai murskahäviöitä? Kun tulee kaksi hyvin pitkää matsia putkeen, niin sit videoskin tulee aika hiton pitkä, jos mä en tykkää. Ja ne on turha jännittäviä ne matsit. Nice. 2v1 pommi maassa. Nice. Ainakin se on nyt varmistettu, ettei hävitä. Mä olin ihan pihasi. Mä eka tajun, että se on kaksi tyyppiä sen saiten. Tai siis siellä B:llä. 1v1. Come on. Niin sä nähnyt sitä! Niin sä et nähny sitä! Nyt me pelaamme sen pommiin. Kyllä se näki sut! Miks sä menisit tohon tolleen? Tää choukkaa kaikki 1v1 tilanteet. Mäkin pelaan nyt ihan paskasti, mutta Jeesus Kristus, monta chanssia tällä äijällä pitää antaa. Anna mulle se. Mä oon nyt ansainnut sen ihan oikeesti. Se mulle tulee nyt. Eiks niin? Koska toi tuli. Miks mä sanoin, että välillä se ränkki tulee ennen tätä? Oikeesti! Milloin? Multa on ihan kelpo matsia tota. Oli kyllä jännä matsi. Rehdessä on tonne hirveesti luottanut voittona tässä alussa. Kaikki muut on GN1 paitsi minä. Jos mä pelaan täällä GN1 vastaan ja voitan semmi usein, niin miksi mä en pääse GN1? Mut joo, on kuitenkin iloinen, että saatiin yksi voitto tälle videolle. Jättekää liikeä tällä videolla, jos tykkäsit, menkää tilan mukana. Väestö on tehnyt niin ja menkää myös seuraamaan IG:ssä. Ei siinä muuta. Se on moro.